Tiesitkö, että leuan toiminnalla, huimauksella, päänsäryllä ja migreenillä voi olla yhteys toisiinsa? Käydään tällä videolla läpi, miten leuka ja migreeni liittyy toisiinsa. Käydään läpi vähän leuan toimintaa ja sitten miten leuka liittyy hermoston toiminnan kautta siihen migreenin syttymiseen. Eli leuan tuntoaisti ja toisaalta myös leuan liikuttaminen tapahtuu kolmoishermon kautta, eli trigeminushermon kautta. Tämä trigeminushermo jatkaa matkaansa täältä leuasta aina tonne aivorunkoon asti. Ja se päällimmäinen ohjaus lopulta saapuu sitten tänne isolle aivokuorelle, jossa tehdään sitä varsinaista toimintaa. Syitä, miksi se kolmoishermo voi leuan kautta aktivoitua, on tietysti lukuisia. Yksi on tietysti semmoinen, että ne hampaat ei ole kohdillaan, jolloin se on hammaslääkärin toimija. Toinen on se, että se leuasta tuleva aistimus, aivot ei tulkitse sitä niin oikein. Ja se aistimuksen määrä ja signaloinnin määrä lisääntyy sieltä kolmoishermosta sinne aivorunkoon ja itse leuassa tai yläniskassa. Käsitellään nyt kuitenkin paria juttua, mitkä siellä leuassa voi olla merkityksellisiä. Leukanivelen osalta yksi asia on tietysti merkittävä, eli se on sen itse nivelen toiminta. Pystyykö sitä niveltä liikuttamaan kivutta? Ja sitä tulisi pystyä liikuttamaan kivutta ja hyvin hienomotorisesti, eli hyvin tarkasti säädellysti. No jos se leuan alue on kipeä, niin meillä on muutamia vaihtoehtoja, miten sitä voidaan lähestyä. Ja yksi on tietenkin kipulääkkeet, hieronta. Itse suosin leuan alueen hoidossa ja problematiikassa sitä, että mennään suoraan siihen leuan toimintaan, lähestytään sitä kolmois- eli trigeminushermoa joko suoraan leuan kautta tai niin, että lähestytään niitä alueita, jotka siellä aivorungossa siinä trigeminuksen lähellä toimii. Ja siitähän tulee muita aivohermoja, silmistä, nielusta ja kielestä. Mutta tässä pari vinkkiä, mitä kannattaa kokeilla. Hyvä keino lähteä kokeilemaan on ihan se, että kuinka se leuka liikkuu. Liikkuuko se sivuttain? Liikkuuko se takaa eteenpäin? Ja edestä taaksepäin? Onko nämä liikkeet kivuttomia? Sitten voi kokeilla pyörittää leukaa ja toiseen suuntaan. Täältä voi kuulua jotain pientä naksuntaa ja muuta, mutta se on pääasiassa vaaratonta. Jos tunnet kipua, niin tee vähän pienempää liikettä. Yksi huomionarvoinen seikka on, kun kokeilet pyörittää sitä leukaa, niin pyöriikö se molempiin suuntiin samalla tavalla? Vai huomaatko yhtäkkiä, että se suunta onkin sun tietämättäs muuttunut? Se kertoo siitä leuahallinnasta. Hyvä keino kokeilla, voisiko nämä harjoitteet vaikuttaa sun migreeniin, päänsärkyyn, huimaukseen tai sinne niskakipuun on seuraava. Kokeile vaikka kuinka sun pää liikkuu. Kallistat sitä, kierrät sitä. Sen jälkeen teet muutaman harjoitteen. Aloitetaan nämä harjoitteet sensorisella harjoitteella. Eli hierot tästä ympäriltä. Näin muutamia kertoja. Sen jälkeen nakuttele vähän hampaita yhteen, eli näin. Yritä tehdä sillä rennosti ja että siinä olisi semmoinen säännöllinen rytmi. Lähdetään liikuttaan alaleukaa sivuttain.
Kun sä liikutat sitä alaleukaa sivuttaen, niin kokeile pitää pää paikoillaan. Kiinnitä huomioon siihen, että liike on symmetrinen, menee rauhallisesti, eikä siinä ole semmoista epäjatkumoa, ja se menee suurin piirtein yhtä paljon molempiin suuntiin. Kun oot tehnyt tämän harjoitteen, sä voit kokeilla uudestaan, mitenkä pää liikkuu. Jos liike lisääntyy, niin me voidaan puhua siitä, että leuan ja yläniskan ja niskan toiminta parani, koska me saatiin enemmän viestiä aikaiseksi sen kolmoishermon kautta. Nyt kun me ajatellaan muun muassa sitä migreeniä päänsärkyä, niin usein se kaskaadi lähtee pyöriin niin, että siinä synnyttyy tämän kolmoishermon kautta ärsykettä, joka sitten lopulta johtaa siihen, että verisuonet laajenee. Kolmoishermon ärsyke voi johtua monesta eri jutusta, ja leuka on niistä yksi. Ota tää koevalikoimaan, pistä mulle viestiä, miltä näytti, jos tuntui peukkua ylös, jos hyvä, peukkua alas, jos ei toiminut. Kokeile kuitenkin useamman kerran.